Joo, pohjis. Tiedätkö, mä en oikein tykkää kauluspaidassa, kun ne on niin hemon kireitä ja epämukavia. Siis mistä sä oikein tulit äsken? Don't worry. Mä oon siis alkanut tykkää noista puvuista aika paljon, mutta mä en ihan vielä fiilaa noita kauluspaitoja. No hei! Koitas tota paitaa päälle ja puhutaan sitten uudestaan. Herra jestas, Mikko, tää on tosi mukava. Täällä vois melkein lähteä salille. No hei, lähdetäänkö saman tien? Häh? Niin, vetää vähän hanskaa. No Mikko, mitä me nyt täällä treenataan? No hei, mitä luulet? Hauissa tietenkin. Tästä lämpäriä. No niin, siitä lämmittelyä vähän. Mitä lämmittelyä? Lämmittelyä. Tää on sarja. Hyvinhän se nousee. Noniin, sit päästään kohta vetään kunnon sarja. Huomaatko tää Stenstorpsin joustopaita, niin tää sopii hyvin vaikka tämmöiseen hanskareeniin. Tää ei kiristä yhtään. Tällä voi mennä reenaan ja ei oo niinku tiukka. Noniin, Mikko aika nauttii tästä. Mun vuoro. sun vuoro. Mikon sarjapaino. Ja rauha taas. Sit tahti. Pysy tahdissa. Noniin. Tahti. Hei, sä jäät. Sä olit kyllä oikeassa, Mikko. Tää venyvä kauluspaita on tosi. Eikö mukava? On. Tehdäänkö kaupassa? No,